Seuraavaksi saamme kuulla, tai Lucia Neito esittäytyy itse ja esittelee oman tähtityttönsä. Kerro hiukan itsestäsi. Mun nimi on Johanna Niilärmä. Mä oon 17 vuotta ja tällä hetkellä harrastan musiikkia, soitan huilua ja sitten ratsastan. Ja mulla on tähtityttöinä Hanna Seppänen, Veera Kasila, Ella Toivonen, Anni Elfing, Nelli Jääskeläinen, Tuuli Korhonen, Apache Deng ja Henna Väisenen. No niin, kiitos oikein paljon. Nyt me tiedämme, tunnemme tyttöjä paremmin. Toivotan teidät kaikki Mikkelin Pohjolan Nordenin puolestaan lämpimästi tervetulleeksi tähän perinteiseen Lucia-tilaisuuteen. Täällä on todella pitkät perinteet jo täällä Mikkelissä. Ja Luciahan tuo valoa ja lohtua pimeään aikaan tänne meidän Pohjolaan.